kiekon pudottaa ottelun isäntä United Bankersin edustaja Tom Olsio. Etämisen katkaisee Pernaa, Bruyden heittää kiekkoa maalille, Ore pomputtaa ja kiekko jälleen, niin Jokipoika päädystä. Uutta vauhtia hakee valkopaidat, kiekko keskialueelle. Ahtonen jättää Puruskaiselle, Puruskainen laukoo hiukseen hienosti oikean ylänurkan ohi ja näin. Kiekko keskialueelle, 50 sekuntia Sport jäähyä jäljellä. Olihan hyvä kuti Puruskaiselta. Oli jo kyllä. Pelattaa kiekko keskialueelle, Pahkala nousi alueelle sisään, ei heittää Eikkisille, mutta Eikkis ei koskaan tuohon ehdi ja näin. Mutanen siinä hiukan hieroo ja siinä onnistuu taiteellaan siinä siniviivan tuntumassa, siniviivan päällä Sihvonen painaa oikealta sisään ja murtaa Ahtoselta. Ja näin Sihvonen ei onnistu laukumaan kiekko maali. Pernaa ja kiekko ohi maalin. Loistavat tilanteet. Toni Sihvonen ja Jussi Pernaa, mutta tilanne edelleen 0-0. Puustinen vaihtaa puolta, erittäin hyvä syöttö sen toisella kesäluun päällä aloituksen takala. Tämä aloitus on nahka päätös ja kiekko jää valkopaidoille ja Ahtosta runnoo laitaa Pernaa ja hyvä tilanne Jokipojilla ei, mutta suomalaisen loistotorjunta. Immonen laukoo viivalta, laukoo terävästi, mutta suomalainen torjuu, kiekko jää pelattavaksi. Ahtonen laukoo viivalta, laukoo hiuksen hienosti yli. Immonen pitää kiekon alueella, Jokipojilla vahva ote ylivoimalla. Ahtonen hakee kerästä, ei siinä onnistu. Savolainen parkkeraa itseänsä sinne maalin eteen. Immonen heittää kiekon maalille ja näin suomalaisella helppo työ. Näin kiekko pomppii laidasta vaarallisen oloisesti ja siitä pääsee Puustinen laukomaan. AMT Honda ja Suzuki myyjäsi Vaasassa on Nyt lähtee Sporten mylly pyörimään. Uitto nousee viivalta, kiertyy maalille ja näin helppo työ siinä Koivistolla, mutta ei osu Koivisto maaliin. Tyhjä maali oli jo siinä, mutta Koivisto hiukan liian pieneen kulmaan ajautuu ja vääntää edelleen. Mustosen polvisuojaa Eikkis kiekko viivalle, sieltä lähtee Immosen kutiin ja kiekko sivuverkkoihin ja näin kiekko on pelattavissa siinä Oreen alla ja sitä yritetään syöttämään Keräselle. Keränen jättää Ahtoselle. Vaarallinen Jokipoika kolmikko, Puruskainen, Keränen, Ahtonen, Keränen. Mut Immonen ja Näätänen laukoo maalilta ja laukoo kiekon reppuun. Näin 3-0-1. Matti Näätänen ja Jokipojat 0-1. Koivisto huonossa asennossa ei pääse käyttämään hyvää valtian nopeuttaan ja näin. Koivisto nousee maalille ja kiekko ja aivan maalikulma pelattavaksi takala. Uitto Kivimäellä, nyt lauo Samuli, anna mennä ja Samuli Kivimäki laukoo, mutta Ore päälle. Näin lähtee Sportan mylly pyörittämään, 40 sekuntia aikaa ja näin lauotaan ja kiekko pomppii. Se jää pelattavaksi, Kivimäki jättää Saalamulle, Saalamu elää laukomaan, Saalamu jämsää, Saalamu kiekko Kivimäelle, Kivimäki laukoo maskia, ei juuri lainkaan Suompää ja ei onnistu pelaamaan kiekkoa maalille ja näin Jokipojat onnistuu purkamaan. 15 sekuntia, Sportilla aikaa 5-3 vastaan. Erä on jo vanhentunut, kohta 11 minuuttia, muutama sekunti vielä Sportilla 5-3 vastaan. Savolainen on jo valmistautumassa hyppäämään jäälle ja näin muutama sekunti. Nyt pojat, se maali on tehtävä, näin laukoo Immonen ja ensimmäinen Immonen uudelleen ja kiekko on maalissa. Ja Immonen tällainen, että tuntuu ja ihanasti soi verkko. Verkko soi ja halli huutaa. Kyllä tätä tunnelmaa, tätä ei voi kuvailla, tämä pitää kokea, kun 11.08 Sport tulee yhteen maalintekijänä numero 70 Tuomas Immonen. Ja nyt se loppuliito tähän Kotkille ja vielä yksi maali. Joo. Aloituksen Takalaan. Nyt pojat, nyt sitä höpinää tötteröön. Kiekko Nabille ja Nab on päästä läpi. Nab laukoo, kiekko pomppii ja Oreen eteen, mutta maaliin asti se ei mene. 45.
Ja tämä aloitus menee uusiin puihin. Nab vastaan Ahtonen. Nyt on Nab tärkeän aloituksen edessä. Tätä ei saa hävitä ja se hävitään. Mutta kiekko Näätäsen kudista pomppii kulmaan. Koivisto onnistuu lyömään kiekko keskialueelle. Takala painamassa alueelle. Liinat kiinni. Jani Savolainen, Toni Mustonen, Juuso Hakkanen, Jarkko Immonen, Matti Näätänen, Sami Puruskainen, Jussi Savolainen, Ville Väänänen, Henri Ruohalainen,